Tervetuloa kuuntelemaan Nordea varallisuudenhoidon joulukuista sijoituspodia. Täällä on meillä meidän strategitiimistä tänään jälleen kerran äänessä Hertta Alava. Hei vaan. Ville Korhonen. Moi moi. Ja allekirjoittanut eli Antti Saari. Tässä vuodenvaihteen tienoilla usein katsellaan vähän syvällisemmin seuraavan vuoden näkymiä ja niin tälläkin kertaa pohditaan vähän sitä, että jatkuuko tämä nousu vielä vuonna 2024 myöskin, mutta sitä ennen niin voitaisiin kurkistaa vähän tuonne peruutuspeiliin, vaikka eteenpäin ei pääsekään peruuttamalla, niin välillä kuitenkin peruutuspeilistäkin löytyy kaikkea mielenkiintoista. Ja nyt itse asiassa marraskuu oli hämmästyttävän vahva jopa markkinoilla, niin osake kuin sitten tuolla joukkolainamarkkinoilla, ja jopa tämä meidän Helsingin pörssi pääsi vaihteeksi osalliseksi tästä kurssin noususta, niin mikä siellä nyt sitten oikein innosti sijoittajia tässä marraskuussa? No varmaan tärkein syy oli se, että nämä korkohuolet hellitti, eli inflaatioluvut on ollut aika maltillisia tässä viime aikoina, ja talouskasvu Yhdysvalloissa on pikkasen hidastunut, mikä on sitten myötä vaikuttanut siihen, että ajatellaan, että nämä inflaatiopaineet hellittää, niin korot sitten humpsahti vaihteeksi alaspäin. Että se oli tietysti erittäin tärkeä syy, mutta ei ainoa. Että toinen on sitten, että vaikka tämä talouskasvu vähän hidastuu, niin sitten taas yritysten tuloskasvun näkymät on itse asiassa parantunut. Eli me ollaan tänä vuonna nähty, että syklisellä puolella, raaka-ainepuolella on tullut aika heikkoja tuloksia, koska siellä viime vuosi oli erinomainen ja nyt sitten raaka-aineiden hinnat on tullut alas, niin siellä on ollut selkeästi miinusmerkkistä tuloskasvua, mikä on painanut sitten kokonaisuutena näitä tuloksia. Mutta nyt kolmas vuosi neljännes oli sitten Yhdysvalloissa jo pientä kasvua ja varmasti viimeinen neljännes on myös ja ensi vuonna sitten nämä muutkin markkinat alkaa laajemmin osallistua tähän positiiviseen tuloskasvuun, niin sehän on sitten osakemarkkinoiden kannalta kuitenkin se loppupeleissä tärkein tekijä. Eli ihan hyviä syitä tähän nousuun mun mielestä. On joo. Yksi pieni tietysti tämmöinen, miten sitä nyt sanoisi, tämmöinen musta pilkku sieltä kuitenkin löytyy. Eli osakemarkkinoillakaan kaikki markkinat ei aina nouse. Kiinassa on ollut edelleen pikkusen haasteita, niin mikä siinä nyt sitten on ollut syynä? No, se onkin hyvä kysymys, että itse asiassa jos katsotaan Kiinan talouslukuja, niin ne on ollut ihan kohtuullisia tässä viime aikoina. Eli siellä oli kesällä sitä pientä hidastumista sen vauhdikkaan alkuvuoden jälkeen, mutta nyt sitten on taas ollut pientä piristymistä siinä kasvussa. Mutta jotenkin tämä sijoittajien sentimentti Kiinaa kohtaan on vaan niin heikko, ja sehän on ollut sitä jo tässä useamman vuoden. Toki sitten varmasti amerikkalaisen sijoittajan näkökulmasta tämä edelleen jatkuva kauppasota ja muut haasteet Yhdysvaltain ja Kiinan välillä niin kuin hankaloittaa tätä tilannetta, ja nythän sieltä tuli taas uusia kaupan esteitä tässä just lokakuun loppupuolella, että se on voinut vähän niin kuin vaikeuttaa, että mietitään, että miten se Kiinan kasvutarina pidemmällä aikavälillä menee. Ja sitten tietysti tämä kiinteistöpuoli, niin siellä on pientä stabiloitumista, mutta ei vielä sellaista niin kuin riittävää, että ollaan vähän niin kuin epävarmoja sen suhteen. Niin tilannehan on se, että jos katsotaan kehittyvien markkinoiden rahastoja tai globaaleja rahastoja tai mitä tahansa, niin oikeastaan kaikki on niin kuin aika isossa alipainossa tällä hetkellä Kiinassa. Ja siellä on ollut sitä ulosvirtaa. Paikalliset sijoittajat taas sitten sijoittaa enemmän näihin pienempiin yhtiöihin, jotka on itse asiassa mennytkin paljon paremmin. Mutta että jotain semmoista luottamusta vahvistavaa uutista tarvittaisiin, että sitten Kiinakin vähän siinä sitten piristyisi. Mutta onneksi se on ollut ainoa kehittyvä markkina näistä, joka on ollut näin heikko, että kokonaisuutenahan nämä monet muut markkinat on mennyt varsin hyvin. Ja optimisti voi tietysti ajatella, että siinä vaiheessa, kun kaikki on menettänyt toivonsa, niin sitten pienikin myönteinen sysäys niin voi saada aika isonkin nousun sitten aikaa. Nimenomaan, että näinhän itse asiassa kävi just tuossa aika tarkalleen vuosi sitten, että kun silloinhan Kiinassa oli nämä tiukat koronasulut viime vuonna ja sitten oltiin niin kuin vähän sitä mieltä, että nämä jatkuu niin kuin tämän vuoden kevääseen ja sitten yhtäkkiä, kun ne tässä vuodenvaihteen tienoilla poistikin nämä sulut, niin sitten me nähtiin sen muutaman kuukauden todella voimakas ralli. Niin, että tässä vuodenvaihteen molemmin puolin.
ja sitten taas se alkoi hiipua tässä tämän vuoden kevättä kohti. Että siis nämä on hyvin yllättävä ja nopea liikkeinen markkina, että se voi olla just, että silloin kun tunnelmat on kaikkein synkimmät, niin sitten ollaankin jo pohjilla, mutta kukapa tietää. Joo, näin se on. Sitä voi sopii toivoa ehkä tässä tilanteessa. Mites osakemarkkinoilla ylipäätään ollut aika tosiaan myönteinen meno tätä Kiinaa lukuun ottamatta, niin mitäs joukkolainoissa tai korkosijoituksissa, onko sielläkin ollut yhtä hyvä meno? No siellä on ollut vähän niin kuin omansalainen meno ja viimeaikainen meno on ollut kyllä varsin mainiota. Syksyhän oli joukkolainoille haastava. No minkä takia? No koska korot nousi voimakkaasti. No miksi korot nousi? No Yhdysvaltain taloudessa oli erittäin vahva vaihe menossa kolmannen vuosineljänneksen aikana, ja se varmaan sitten kiritti noita korkoja selvästi niin kuin ylöspäin, ja nyt sitten tässä loppuvuotta kohti inflaatio on maltillistunut, ja korot on tullut taas reippaan loikan alaspäin, ja se on sitten antanut joukkolainoille hyvän mahdollisuuden tuottaa, eli korkojen laskun myötähän lainojen hinnat kohoaa. No mitäs sitten jatkossa? No tässä jatkossakin on tuottonäkymä on edelleen oikein hyvä, että euroalueen valtionlainat korkon 3%, vakavaraiset yrityslainat siellä korko 4% ja sitten riskisemmiltä lainamarkkinoilta, eli high-lainoista ja kehittyviltä korkomarkkinoilta, niin siellä korkotaso on hieman päälle 8%. Tietysti sijoitusriski on suurempi, mutta kyllä niin kuin näkymäkin on ihan kohtuullinen. Niin joku voisi jopa sanoa, että vuosikymmeneen, jos nyt ihan tämä lokakuu unohdetaan, niin ei ole sijoittaja saanut näin hyviä tuottoja tuolta joukkolainapuolelta. No ei ole. Siis tässähän nämä muutama viimeinen viikko, niin voisi sanoa, että nämä ovat olleet ihan tähtitieteellisen hyviä nämä joukkolainamarkkinatuotot. Ei nyt, mitä se tähtitieteellinen tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että ollaan saatu useamman prosentin tuottoja niin kuin lyhyessä ajassa, mutta on ollut niin reipas nyt tavallaan tämä liike tuolla korkomarkkinoilla sitten vaihteeksi alaspäin, että se on sitten antanut näistä lainoista niin hyviä tuottoja. Mikä tietysti iso siellä on, niin maltillisempi inflaatio, jos katsotaan tätä muutaman viimeisen kuukauden inflaatiota, niin ei nyt tietysti joka paikassa sama tilanne, mutta voisi käytännössä sanoa, että hintojen nousu on pysähtynyt. Et mehän ollaan menty semmoisella hyvin maltillisella nollaa lähellä olevilla niin kuin hintamuutoksilla, ja sen myötä sitten sijoittajien odotukset keskuspankkien rahapolitiikasta ensi vuonna on ottanut niin kuin aimoharppauksen alaspäin. Eli esimerkiksi EKP:tä koskevat odotukset niin on tullut selvästi alaspäin, ja odotetaan, että Euribor-korot on sitten ensi juhannuksena oltaisiin jo merkittävästi alempana. Nytkin ollaan jo alle nelosessa, oltaisiin tuolla 3,5 jopa senkin alle, ja ensi vuoden lopussa saatettaisiin olla jo alle 3% euriboreissa, eli todella nopea muutos tapahtunut sitten tässä niin kuin keskuspankkien rahapolitiikkaa koskevassa hinnoittelussa. Ja tämähän on ehkä se, niin kuin jossain mielessä voi sanoa, että sillä tavalla myönteinen skenaario, että jos tosiaan inflaatio pysyttelee, saa se sieltä niin kuin nollan tienoilta jopa vähän nousta, kun kuukausitason luvuista puhutaan, mutta että jos se pysyttelee siellä niin kuin karkeasti keskuspankin tavoitteessa, niin silloin voi hyvin olla, että korkoa vähän päästäänkin laskemaan, ja sitten kuitenkin jos tämä nyt sitten sattuisi olemaan enemmän sitä tarjontapuolen inflaatiota, niin sitten voisi olla ihan kohtalaisen hyvät näkymät tästä vielä eteenpäin myöskin tuolla talouden puolella ja tulosten puolella. Mutta jos hypätään siihen talouskeskusteluun vähän, nythän euroalueella nyt ainakin, kun nämä meidän palkat sovitaan enemmän vähän pidemmäksi aikaa kerrallaan, mutta inflaatio nyt sitten on kuitenkin jo hiipunut, niin ostovoima on vissiin kehittymässä vähitellen jo positiiviseen suuntaan. No joo, jos aletaan katsoa niin kuin kuukausitasolla tätä, niin ostovoima on todellakin nyt vahvistumassa, ja sehän on tietysti erinomainen uutinen kotitalouksille, että kyllähän toi silloin kun inflaatio kävi siellä 10%, niin kyllähän siinä lähes jokainen menetti sitä ostovoimaansa, että sellaisia palkankorotuksia ei tullut, ja me ollaan niin kuin nähty
monissa Euroopan maissa aika heikkoa vähittäismyynnin kehitystä tässä viime aikoina. Ehkä nyt voi sitten jo pienenä valopilkkuun sanoa, että esimerkiksi Saksassa nämä viimeiset vähittäismyyntiluvut, niin nehän oli jo niin kuin kuukausitasolla vähän kasvussa. Ja siinä oli varmaan semmoinen puolen vuoden jakso, että ne oli ollut koko ajan vaan pienenevää. Eli ehkä sielläkin sitten alkaa jo näkyä tämä ostovoiman kohoaminen. Ja sitten tietysti niin kuin ensi vuonna, jos niin kuin todellakin nämä korot sitten alkaa laskea, niin sitten se vähän auttaa sitten asuntovelallisia, etenkin just täällä Pohjoismaissa, että koska täällähän on tyypillisesti vaihtuvakorkoisia asuntolainoja, niin siitä on tullut sitten lisää iskua sitten kuluttajille. Muualla Euroopassa on sitten ehkä enemmän näitä kiinteitä, mutta että siinä mielessä niin voi olla, että se kuluttajanäkymä on ensi vuodelle sitten jo vähän sen parempi. Ja sehän on hyvä, vaikka nyt Euroopassa on ollut tosi heikon talouskasvun vuosi, niin työllisyys on kuitenkin pysynyt niin kuin verraten hyvänä. Eli siinä mielessä niin se on sitten tukenut sitä ostovoimaa ja sitten varmaan niin kuin ensi vuonna niin voi vielä vähän parantua siitä. Joo, ja tässä ehkä voisi sanoa myöskin, että tietysti kun sitä ostovoimaa miettii, niin toki on niin myöskin, että hinnat on edelleenkin korkeammalla tasolla kokonaisuutena tarkastella kuin missä oltiin vaikka silloin 2020 tai 2021, eli se inflaatiohan on enemmän semmoinen kertyvä asia, eli kun siitä puhutaan, niin puhutaan aina hintojen muutoksesta vuoden takaisin verrattuna, mutta ne viime vuoden hinnan nousut ei nyt sieltä sillä vielä poistu, että inflaatio on vähän vähemmän positiivinen kuin mitä se oli aikaisemmin, eli se tietysti hyvä muistaa. Sitten yksi asia, mikä tässä korkojen nousun päättymisessä, jos ohjauskorkoja puhutaan, niin on myös myönteinen asia on se, että se helpottaa yritysten suunnittelua. Sitten siinä vaiheessa, kun tämä hirveät korkoliikkeet, mitkä siis nämä on ollut ihan poskettomia, voisi sanoa, tässä viime aikoina, kun se tuossa vähän rauhoittuu, niin sitten on helpompi kuitenkin ennakoida sitä tulevaa, kun mietitään investointeja ja niiden budjetointia, niin on hieman helpompi arvioida sitä, että mihin hintaan sitä rahaa vaikkapa markkinoilta voisi mahdollisesti saada. Ja sitten kun se helpottuu, niin se saattaa myöskin osaltaan jonkun verran piristää tätä kuvaa. Et eihän me puhuta nyt mistään hirvittävän reippaista kasvuluvuista kai tällä hetkellä, mutta kuitenkin sellaisista riittävän hyvistä. Joo, ja toi on aika merkittävä, että jos miettii, että periaatteessa noin niin kuin koron pitäisi olla hieman suurempi kuin inflaatio, niin silloin tavallaan kun inflaatio pyöri siellä 90%, niin siinähän on täytynyt vähän varautua siihenkin, että voiko ne korot nousta sitten niin kuin jopa kaksinumeroiseksi, mutta se huolihan on nyt niin kuin täysin poissa ja nyt niin kuin on aika hyvä varmuus siitä, että korot ei tästä enää niin kuin nousisi. Niin kyllä se varmasti niin kuin helpottaa niiden investointilaskelmien tekemistä sekä yrityksille että sitten tosiaan kotitalouksille, asunnonostajille ja näin. Joo, juuri näin. Ja kun tuossa puhuit tuosta taloudesta, niin tietysti sijoittajan näkökulmasta ehkä, niin kuin, no, mennään ehkä tähän vielä, että oikeastaan Helsingin pörssille tämä eurotalous on aika tärkeä ja miten tämä kehittyy ja se, Euroopassa on ollut niin heikko, niin on yksi syy siihen, minkä takia Helsingin pörssikin on pärjännyt vähän heikommin tai reippaastikin heikommin kuin muu maailma. Mutta sitten kun puhutaan tällaisista kansainvälisesti hajautetuista kokonaisuuksista, niin kyllä se Yhdysvaltain talous vaan on sitten se kaikista tärkein. Ja siellähän tosiaan, niin kuin Hertta sanoi tuossa aikaisemmin, niin on mennyt aika hyvin ja kai nyt kysymys sitten kuuluu, että tuleeko tässä pehmeä lasku tai onko se jo tullut? No sanotaan, että verrattuna tuohon kolmanteen vuosineljännekseen, mikä oli Yhdysvalloissa ihan supervahva, niin kyllä vähän näyttää siltä, että tämä viimeinen neljännes on pikkasen hitaampi kasvuvauhti, mutta silti edelleen niin kuin aika vauhdikasta ja aika, tai mun mielestä on hyvin epätodennäköistä, että tässä olisi taantuma kulman takana tulossa, mutta toki useimmat odottaa, että kasvuvauhti hieman sitä, jos mietitään, että koko vuoden tasolla tänä vuonna ehkä Yhdysvallat kasvaa semmoisen 2%, niin että se ensi vuonna vähän siitä hidastelisi, mutta sekään ei ole ihan varmaa, että huomaa, että monet on muuttaneet näkemystään vähän positiivisemmiksi, eli voi olla, että tulee tämmöinen pehmeä lasku tai ei laskua ollenkaan, että, mutta joka tapauksessa niin sen verran, ainakin nämä tämmöiset ylikysynnät ja alitarjonnat on tässä poistunut, että se inflaatiokuva on siellä parantunut, mikä on sitten kuitenkin olennaisempaa sen keskuspankin toiminnankin kannalta kuin se tavallaan, tai niin kuin just se inflaatiokuva kuin se, että onko kasvu kauhean voimakasta. Mutta että Yhdysvallat on kyllä jälleen kerran yllättänyt tällä dynaamisuudellaan.
Joo, ehdottomasti. Ja siellä on ehkä niinku sellaisia asioita, mitkä on voinut herkästi jäädä huomiota, että nämä, vaikka just tämä mikrosirutuotannon siirtäminen vähitellen länsimarkkinoille, eli käytännössä siis Aasiasta Yhdysvaltoihin ja Eurooppaan ainakin niin, että nyt ne seuraavat tehdasinvestoinnit sitten tehdään tänne. Ja samoin sitten nämä vihreän siirtymän investoinnit, mitä on tuettu ihan julkisilla varoilla, niin ne on kyllä Yhdysvalloissa jossain määrin onnistunut ylläpitämään sitä investointikysyntää, vaikka ehkä tämä korkojen nousu sitten on kuitenkin painanut siellä vaakakupissa toisella puolella. Ja se ehkä, mikä on hyvä myöskin muistaa näistä inflaatioista, niin periaatteessahan, kun ajatellaan yritysten tuloksia, niin se, että kuluttajahinnat nousee, niin sehän on yrityksille liikevaihtoa. Että se ei ole niin kuin siinä mielessä tulosten kannalta huono asia, mutta se, mikä siellä sitten jarruttaa, on se, että kun palkat nousee ripeästi, se on kuitenkin, kun katsoo yritysrypästä kokonaisuutena, niin se on se isoin kustannuserä, että jos palkat nousee liian nopeasti, niin sitten siihen on hankala sopeutua, ja se on ehkä se, mikä on osaltaan nyt sitten aiheuttanut haasteita yrityksille tässä viimeisten parin vuoden aikana, ja nythän se, vaikka palkat nousee inflaatiota nopeammin, niin niidenkin nousutahti kuitenkin esimerkiksi Yhdysvalloissa on hidastumassa, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä tuleva kustannuspaine vähitellen hellittää, ja se sitten niin kuin osaltaan helpottaa kyllä sitä tuloskasvua. Et monet on ihmetellyt sitä, että miten tässä on selvitty yritysten tulostenkin osalta loppupeleissä aika maltillisilla, kun katsotaan kokonaislukuja, niin aika maltillisilla miinuksilla niin kuin kasvumielessä. Ja osa syy siihen on tämä, minkä Hertta nosti tuossa aikaisemmin, että kun viime vuonna energia- ja perusteollisuus, eli nämä raaka-ainevalmistajat pärjäs erittäin hyvin, kun energian hinta nousi, raaka-aineiden hinnat nousi, niin viime vuonna sitten taas muilla aloilla oli haastavampaa. Tänä vuonna sitten taas muilla aloilla on vähän helpompaa, varsinkin Yhdysvalloissa nämä tärkeät teknologia-alat alkaa vähitellen vetää paremmin, ja siellä itse asiassa vaikka kulutustavarat ja palvelut, missä nyt on verkkokauppaa ja sitten sähköautovalmistaja ja muuta, ja sitten myöskin toi viestintäpalvelut, niin niissä kasvukäänne tuli jo tuossa alkuvuonna, ja nyt sitten vielä teknologian puolella tulee sitten myöhemmin tässä, niin tämä tavallaan eri alojen, tai niin kuin alojen eri tahtisuus tässä selittää osaltaan sen, että on menty tällaisella maltillisella nolla kasvun kautta pienen miinuksen tai pienellä miinuskasvulla, mutta siis tosiaan tästä eteenpäin, niin mehän ollaan menossa ihan hyvään kasvuvauhtiin siellä. Mitäs sitten vielä tässä nyt näistä korkosijoituksista tosiaan juteltiin vähän jo, mutta mitä sieltä nyt sitten voi vaikka ensi vuonna odottaa? Onko hyviä tuottoja luvassa? Kyllä pitäisi hyviä tuottoja olla luvassa, eli tämän hetken korkotaso, jos sitä verrataan niin kuin aikaisempiin vuosiin, niin on tietysti selkeästi korkeampi. Eli ei, niin kuin tässä aikaisemmin jo puhuttiin, eli jos enää ei odoteta korkojen nousevan, että vaikka ne korot nyt pysyisivät suunnilleen näillä tasoilla tuossa ensi vuoden, niin ihan tämä juokseva tuotto, mitä joukkolainamarkkinoilta on tarjolla, niin kyllä sitä voidaan luonnehtia niin kuin hyväksi tuotoksi. Eli silloinhan siellä päästä semmoisiin 3-4% tuottoihin näissä maltillisen riskin joukkolainamarkkinoissa ja sitten riskisemmistä, niin kuka ties vähän enemmänkin. Tehdäänkö tähän vielä semmoinen hauska pieni ajatusleikki, että kun nyt markkinathan hinnoittelee, niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsit, niin aika voimakastakin korkojen laskua tuohon ensi vuoteen, niin mitä jos tässä käykin niin, että kun me istutaan tässä ensi vuonna, niin markkinat hinnoittelee sitä ihan samanlaista koronlaskua, mutta vaan seuraavaan vuoteen, niin missä ne korkotasot sillä hetkellä menee? No varmaan ollaan aika samoilla tasoilla, että siis periaatteessa nämä aggressiiviset hinnoitteluthan on näissä tämän hetken koroissa jo, että jos me nyt todetaan, että ne on niin kuin ihan mielenkiintoisen näköisiä ne korot, mitä nyt on tarjolla, niin siellähän on niin kuin niitä aggressiivisia odotuksia nyt jo sisällä. Kyllähän korkosijoittamistakin pitää hahmottaa sitten vähän niin kuin pidemmällä tähtäimellä, eli yksittäisen vuoden tuotot joukkolainamarkkinoilla niin voi heilua jonkun verran ylös tai alaspäin verrattuna siihen, mikä se alkuvuoden korkotaso on ollut, mutta jos me katsotaan semmoisella sanotaan 5-6
vuoden tähtäimellä, mikä on niin kuin tyypillinen lainojen keskimääräinen juoksuaika esimerkiksi joukkolainarahastoissa, niin silloin siellä niin kuin 5-6 vuoden aikajänteellä niin me päästään keskimäärin niin kuin näihin vuosituottoihin, mitä tuolta nyt sitten on tällä hetkellä tarjolla. Joo, näin se on, ja tosiaan tämäkin vuosi itse asiassa jo on aika hyvä joukkolainapuolella, että vaikka tässä on ollut aika voimakastakin heiluntaa, niin nyt jos tänä päivänä katsotaan tämän kuluvan vuoden tuottoa, niin mehän ollaan aika hyvillä tasoilla. No me ollaan hyvillä tasoilla, että aika usealta markkinat, tietysti joulukuu on vielä jäljellä, mutta aika useasta joukkolainaluokasta, niin tämä näyttäisi vähän siltä, että me ollaan aika hyvin pääsemässä semmoisiin tuottoihin, mitkä siellä alkuvuoden korkotason mukaan oli niin kuin odotettavissa. Tähän vuoteenhan tietysti mahtunut erittäin isoja liikkeitä matkan varrelle, eli välillä ollaan niin kuin otettu kovia kiihdytyksiä tuottomielessä ylöspäin, ja sitten välillä korot on taas noussut voimakkaasti, ja ne tuotot on ollut sitten miinusmerkkisiä, mutta jos sitä katsotaan niin kuin tänne heilunnan lävitse, niin aika hyvään tuottoon ollaan niin kuin joka luokasta sitten matkalla noin koko vuoden osalta. Joo, näin se on, ja ehkä tässä nyt jonkunlaisena yhteenvetona voi sitten todeta, että hyviä tuottoja tarjolla joukkolainamarkkinoilta, ja ainakin jos me ollaan oikeassa, niin vielä parempia tuottoja tarjolla osakemarkkinoilta, eli kyllä tässä ihan hyviä aikoja sijoittajalle on tiedossa, ainakin nyt sitten näillä näkymin. Näihin kuvia tunnelmiin voitaisiin ehkä päättää tämä meidän joulukuinen sijoituspodi. Palataan sitten tähän asiaan tuossa tammikuun puolella uudestaan, ja kai tässä on sitten hyvä aika toivottaa oikein rauhallista joulun aikaa kaikille kuulijoille, ja kiitos paljon mielenkiinnosta. Kiitos. Kiitos. Hei hei.